Eli heroiinia ei tarvitse tykittää suoneen 50 kertaa 100 kertaa vuorokaudessa, joka on se lukumäärä keskimääräiseen puhelimen hipelöintiin. Älypuhelimet aiheuttavat toivottoman sosiaalisen vajeen. Ihmisillä ei ole enää ystäviä eikä vihamiehiäkään muuten kuin sydänhymiöiden ja tykkäysten ja alaspäin peukutusten muodossa. Älypuhelinten motorinen vaje on kiistaton, siis ainoastaan sormenpäät ja tietyt osat silmistä kehittyvät. Tyypillinen älypuhelinten orja ei vielä yläastelaisena osaa solmia omia kengän nauhojansa. Se on uskomaton koukku, semmoinen väkänen, jota mikään aikaisempi kulutususkonnon haara ei ole pystynyt kehittämään. Niin vahva riippuvuus, että tiedemiehillä riittää siinä vielä ihmeteltävää ja selvitettävää, että miten semmoinen on saatu kuitenkin pelkästään elektroniikan avulla aikaiseksi. Me olemme kaikki kasvaneet kiinni tähän sielunmurhaajaan, veren imijään. Ja myös me epäilijät tai kyseenalaistajat, älypuhelinten internetin viholliset, jollakin tavalla pidämme kyytä jatkuvasti povellamme. Ja on aika tekopyhää vaatia kouluihin kännykkäkieltoa, kun kännykät varastavat aikuisten keskittymiskykyä, aikuisten työaikaa, aikuisten vapaa-aikaa jopa pahemmin. Ja tämä eduskunta on erityisen pahasti mädäntynyt ja luisunut älypuhelinten orjuuteen. Vaikkapa valiokunnissa ihmiset istuvat vierekkäin puolen metrin välein, pystyisivät katseella tai kuiskutuksi kontaktoimaan, mutta mitä vielä me 10 erilaisessa signaaliryhmässä naputtelemme toisille jotakin viestejä. Ei mene myöskään minulta, joudun tämän tunnustamaan 10 minuuttia päivän aikana, että jotain tarpeetonta täältä näppäilisi. Ja minä siis en edes ole sosiaalisessa mediassa, mutta jo pelkästään Signal ja WhatsApp ovat orjuuttaneet minut, koska ensimmäistä kertaa hankin niitä kirottuja sovelluksia eduskuntatyön takia. Älypuhelimet ovat kiistattomasti lisänneet nuorten ja vanhempienkin mielenterveysongelmia, suorastaan suistaneet yhden sukupolven mielenvikaisuuteen. Minä joskus 2 vuotta sitten, vuosi sitten, olin vielä sitä mieltä, että nuoriso uikuttaa turhasta ja liioittelee mielenterveysongelmiaan. Olen pyörtänyt mielipiteeni, siitä ei ole kysymys. Nuorison elämä on oikeasti vuonna 2024 yhtä helvettiä älypuhelinten takia. Ja ihmettelen, että edes osa, ilmeisesti noin 50% nuorista pysyy nykyisin jollakin tavalla järjissänsä, siis pienistä, keskikokoisista ja vähän isommista ihmisistä, jotka ovat pikkulapsena jo jääneet kakkoseksi digitaaliselle isolle veljelle ja sitten ajautuneet täydelliseen riippuvuuteen, addiktioon, joka on pahempi kuin heroiini. Ainakaan minä suuressa viisaudessani, suuressa tyhmyydessäni en usko, että kirjoituksellani ja puheellani pystyn pelastamaan muita hairahtuneita sieluja. Älypuhelin on ottanut pikkusormet ja kädet ja katkaissut selkärangan hengen elämältä, mutta pieni yksittäinen ihminen voi taistella vastaan. Hän voi heittää älypuhelimella vesilintua tai symbolisesti murskata ja polttaa sen. Ja hän voi vapautua, hän voi hankkia
oikean elämän, olla työaikana töissä ja vapaa-aikana vapaa. Ehkä tuommoinen vastarintaliike kehittyykin jossain päin maailmaa tai Suomessa kaikessa hiljaisuudessa ja siis ikään kuin Nooan arkkiin jonkun verran ihmisiä pelastuu jatkamaan sukua ja sivistystä seuraavaan polveen. Lainsäätäjän mahdollisuuksia pidän täysin riittämättöminä tai erilaiset digitaaliset sielunviholliset saartavat meitä joka paikassa. Ne ovat niin ketteriä, jänteviä ja ulottuvia, kaikki voipia, että jos yhden pykälän pakerat, niin seinänraosta syöpäläisiä vilisee paljon enempi tilalle kuin mitä sait listittyä. Jos joku nuori hylkää älypuhelimen, niin hän on hyvin poikkeuksellinen nuori. Ja poikkeuksellisuus, yllättävää kyllä, palkitaan. Kenties jäät syrjään jostakin WhatsApp-ryhmästä tai et saa sekunnin viiveellä kuulla ilkeyksiä luokkatovereistasi. Mutta sellaiselle nuorelle säästyy suunnattomasti aikaa keinoelämältä oikeaan elämään. Ja kun esimerkiksi lukemisessa paperikirjojen käytössä taso on valahtanut aivan olemattomaksi, niin aika vähäisellä kirjanluvulla erottuu edukseen ja pärjää koulussa ja töissä. Eli on hyvinkin iso rako, josta joku päättäväinen nuori pystyy pullahtamaan, kunhan vaan heittää sen älypuhelimen hevon kuuseen. Olisi rohkaisevaa kuulla nuorista alle 18-vuotiaista joku esimerkki. Että kyllä, minä kokeilin älypuhelimia 16-vuotiaaksi saakka, mutta sitten ihan itse huomasin, että tämä ei ole minun juttuni ja nyt pärjään erittäin hyvin ilman niitäkin. En ole koskaan törmännyt tuollaiseen tapaukseen. Sivumennen sanottuna en tunne yhtä aikuistakaan, joka olisi pystynyt kokonaan vapautumaan orjuudesta.